Se mitä teen tai mistä mä tuun, onks sillä väliä kun mä tiedän et nää hommat muuttuu. 05400 skidi kylä lähellä junarataa, jossa pari jäpä humalas, mut se on mulle koti. What up? Keskarit ylhäällä Hyrylän ohi, meitä nuorena oli siinä biifissä moni. Ja niistä ajoista on kyllä mennyt jo tovi, joten en tiedä miten hommat menee nykyään. Pitäis varmaan mennä nykynuoret kysymään. Hommat varmaan aika erilaist, meidän ajos varmaan moni täällä sekoais. Ku ei muistanut mitä teki eilen, skidi jami oli vaan niin wasted. Se oli sitä aikaa enkä kadu, hyvin muistoin näiltä kaduilta. Lepolas lepoo, sielt sit hake menoo. Herättää koko kylä eloo, sit pää sekoo. Juoksut haettiin valintatalosta. En välittänyt sakoista, jos me jäätiin kiinni. Kun parhaat menot löytyi asematalo. Tai sit käytettiin katosta, kuhan oli vaan siistii. En välittänyt mitä muut ajatteli. Keksin käyttöä aina mun ajalleni. Ja siksi mutsi oli huolissaan, kun esikoinen oli aina kuositaan. Mä olin räppää tai muuten vaan hengaa. Dika pätlää ja muuten vaan servaa. Ennen vanhaa ympäri Lammen rantaa, jäbät oli aina valmiina kaataa. Se oli sitä aikaa enkä